mikä oli silloin syksyllä. Nyt mä arvon. Wow. Tällä viime tingassa, wow, ennen jouluaattoa, wow. Olen numeroinut teidät ja sekoittanut nimet tänne näin. Ja täälläkin on vielä täällä puolella. Olen laittanut ykkösestä sinne asti, mutta niitä on. Ja täällä on sitten numerot. Ja mä sit katsoin, että mikä numero on. Ja tää arvonta, niin siitä voittaa makean palkinnon. Joten... Ja mikähän numero se mahtaa olla? ...26. Ja hän on Citrofortunnella V. Eli minä otan sinun yhteyttäni, annat sitten tietosi minuutta. Mä en niin ihana, että mä arvon yllätyspalkinnon toiselle sijalle silleen nätisti jonkun pienen yllätyksen saatte niin. Vitonen, ja se on M-kähäri. Arvon vielä kolmannen palkinnon tai yllätyksen pienen. Numero 25, ja hän on Milla Fallruus, tai Fallruus, en osaa sukunimeä lausua. Onnea voittajille ja yllätysvoittajille. Tämä oli tässä tämä arvonta. Ja kiitos osallistumisestanne kaikille.